Näihin sitten U-merkit. Toinen paperi on meidän provisio, jonka voittaja sitten maksaa. Onko kaikki selvä? Sä voit vielä perua. Saisinko kynään? Kiitos. Katsotaan kortit. Velkakirja, ole hyvä. Kiitos. Ettehän te voi antaa pois mun asuntoa? Sä oot allekirjoittanut paperit. Hei! Pelataan uusi peli ja katsotaan sitten kuka on kuka. Ettehän sä voi tehdä tätä mulle. Sulla on varaa olla reilu ja mulla ei ole jäljellä enää mitään. Pöydässä sä vakuutit muuta. Mä valehtelin.